viime kerralla, että oli hankala. No joo, nyt olisi toi... Meillä on lämmönvaihtimen vähän tosta, niin sai sepsi menee tosta pumpuun kohdalta aika lailla. Lämmönvaihtimen väliputki ja laitetaan sitten uudestaan kohdalta. Siellä on siinä, että on tuossa yläreunassa. On siellä paikoillaan ja tässä on toi Volvon ulosvedin täppärä näin. Suustimet ois siinä ja järjestyy.